Tässä on Kirsi Kainulainen ja hän ei ole tänään päässyt vielä ajamaan, niin tiedustellaan vähän, että millaiset tunnot on. Joo, tänään on täällä lauantaina sadekeli ja me säästellään vielä paukkuja tuonne iltapäivään, että koitetaan saada keli sen mukaisesti päästä radalle mukaan, että vähän liian iso riski lähteä vesikelillä tänne katuradalle mukaan, että se tuo 1000-kuutioinen moottori on liian tehokas sateelle. Aivan. No ja se päätavoite onkin tietysti ensi viikon lopussa. No kyllä joo, maanantaina olisi tarkoitus lähteä tuonne Osaslepeen, niin siellä jatkuu MM-sarja 2 osakilpailulla ja siellä on onnistuttava todella hyvin, että pistejohto säilyisi ja pystyttäisiin ajamaan sitä maailmanmestaruudesta loppuun saakka. No, tämä on kuitenkin mukavaa, että tänne on saatu järjestetty kisat, eikö niin? Milläs mielellä olet nyt ennen aika-ajoja? No joo, kyllähän tämä on tosi hieno tapahtuma sillä tavalla, että niin kuin Suomeen saadaan kansan ryntäys niin sanotusti, että tämä on tosi mukava ja sillä tavalla itselläkin lähellä sydäntä on tämä Imatra, että kun täällä on pitkä historia ja sieltä mistä mä oon kotoisin eli Iisalmesta, niin siellä mun naapurissa on Teuvo Länsivuori, kuka on täällä aikoinaan ajanut ihan tosissaan kilpaa 30 vuotta sitten ja niin poispäin. Ja hän on kertonut tästä aina tarinoita ja itse on päässyt muistoajoihin osallistumaan, niin kyllä tämä nyt on hieno juttu, kun täällä pääsee itse niin sanotusti kilpaa ajamaan. Että. Aivan. Mullakin on semmoinen ilo, että Jarno Saarinen on mun kotipaikkakunnalta, että siinä mielessä hyvä. Kiitoksia. Varmaan on hyvä valmistautuminen kohta kuitenkin. Miten valmistaudut muuten aika-ajoon tänään? No ihan normi lämmittelyllä lähdetään liikenteeseen tuossa puoli tuntia, 45 minuuttia ennen starttia, vähän aina kelin lämpötilasta riippuen, niin ihan pientä lämpöä pidän yllä ja verryttelen itteni sillä, että niinku, sinne on mukava niinku mennä sinne kyytiin, että kun siellä on aika hassuja ne asennot sillä tavalla, että se ei ole välttämättä niin helppoa kylmillä lihaksilla. Kiitos. Kiitos.